Mikäs vittu? Toi. Sinne vaan. Paperi. Ai, sä olitkin kotosalla. No ei. Lähetkö mukaan saunaan? Joo, ilman muuta. Seppo ei. Mä voisin pitää. Tää. No mä haen kaupalta, samalla kun mä lunastan sen mun. Suoniko. Kunhan mä löydän sen, et oo sattunut näkeen. Kyllä. Keskiviikkona. Tähän mä sen mielestäni jätin. Vastaa mulle yhteen asian rehellisesti. Saanko huomauttaa? No, sen kun. Eiköhän ruveta kuule porukalla etsimään. Kyseessä on sitä aika iso voitto. Mä rakastan sun. Seppo. Persuksi. Seksi, Seppo. Ja taskut ja lompakon se jo. Seksi. Tarkistin. Jospa se putos makuuhuoneeseen. Luuletko, että en ole sieltä ettinyt? Sallakin hermostui, kun mä siellä peräpystyssä köykkäsin koko päivän. Ja se aamulla tänne jäi. Persuksi. Mulla ei ole parempi. Seks. Velkoja. Elina. Vuorokin alkaa kohta. Hei. Mitäs jos mä haen ehkäisyn kaupalta? Ja sä kollaat vielä kerran tai koko... Helvetti. Eikä, että se muutakaan voi. No mä kyllä käsitän, että mihin se on voinut hävitä se kondoomia. No jospa se vielä jostain esiin putkahtaa. No niistä muka kaikki paikat on tutkittu moneen kertaan. Mä oon ihan varma, että tällä hetkellä joku varasta sokeria alaikäiselle. On kyllä aika epätodennäköistä. Kyllä mä oon semmonen touo. Niin, no se putosi tietysti kadulle, kun mä kaivoin kondoomia taskusta. Tseppo! Uudestaan, kun sulla on kerran tollanen vainu. Hei. Ei ties minkälainen sieltä vielä esiin putkahtaa. Joo. Kiitos vaan lohdutuksesta, mutta eipä sen paljon auta. Mites sulla... Hei, miten sulla tämmönen tosi toi? Sähän veikkasit... Elina! Se on varmaan jo paska. Ei, tää on eilinen. No kun mä... Ja voittosumma on täsmä liika kilo. Kappas vaan. Sinäkö se mun kupongin veitki? No totta kai. Mitä sun mielessä se oikein liikkuu? 30 euroa. Velkoja. Mä vielä tarjouduin lainaamaan sulle. Mä vaan en osaa pyytää velaksi. Varastaa kyllä osaat. Ja vielä kaverilta. No älä nyt ota sitä niin henkilökohtaisesti. Voi saakeli tätä elämää! Rikos, mikä rikos? Ikävä kyllä. Mut Seppo, mä maksan sulle kyllä 2 euroa. Mä nimittäin lottosin koko summalla. Rahantuloa ei voi estää! Se taisi olla aika tyhmästi tehty. Vielä varastaaksi tätä elämää! Alaikäiselle. Kumpa tietäisit? Mitä muuta pahaa saatte? Vie nyt Tanjan pöytäopeet. No totta kai. Tää ei tuu toistumaan, mä lupaan sen. Tunnusta pois vaan, mitä tässä enää salailee? Ne luumukit, jotka sä löysit sieltä mun keittiölaatikosta. Niin, ne ei ollutkaan Snow Teami, vaan sun omias. Hieno homma. Ja mä maksoin ne. Taneli! Tililtä. Kavalsit rahoja. Mä en keksinyt mitään muutakaan. Aiotko kertoa Elinalle? Mieli tekis. Sokeria. Kerro vaan. Se olis mulle vaan ihan oikein. Mieli tekis. Kiivaa. En mä kuitenkaan viitti lisätä Elinan paineita. Nyt kun ottanut lisää velkaa. Sokeria. Seppo. Mitä helkkaria? Mä maksan jokaisen sentin takaisin. Taneli! Tilille. Niin varmaan. Eri asia. Jaksat sä? Kyllä se nyt on niin, että mä jeesaan sua. Ja samalla tulee hyvät tisleet. Kiitos Seppo. Sä oot tosi ystävä. Saakeli! Takia mä tän teen. En! Mä ymmärrän. No? Luritetaan litku pulloon.